E-juna Lahteen lähtee raiteelta 8. Pysähdyspaikat ovat Vihiä, Oitti, Mommila, Lappila ja...
pyörineet tarkastavat junissa kiertäessään matkustusoikeuden ja voivat määrätä VR:n vähimmissä ilman voimassa olevaa lippua matkustavalle 80 euron suuruisen varoituksen ennen valmistusta. We'll conduct this circulating train and check the limits of traffic on the and pick the inspector for passengers traveling down the highway on the VR's train. Read more about traffic terms and conditions at vr.com. Thank you.